Mä oon muuten viime aikoina jutellut paljon meidän jäsenten kanssa myynnin ja markkinoinnin tulevaisuudesta. Olen ollut aika yllättynyt, miten erilaisia näkemyksiä on. Joo, pitää paikkansa. Moni kokee sen mun mielestä jotenkin hirveän innostavana. Ja sitten osa ottaa niin, että se on aika hurjas. Ja sitten taas MMA-osalta me ollaan kumminkin luomassa tulevaisuutta aina, jolloin sitten pitäisi ottaa innostuneesti vastaan. Aivan. Se on juuri niin. Ja muutoksessa on kyllä paras olla itse tekijänä. Siis on tosi helppo sanoa tällainen yleisesti, mutta tosi eri vaiheissa yrityksessä on teknologian ja tekoälyn hyödyntäminen. Myynnin ja markkinoinnin ammattilaiset pitäisi pystyä hyödyntämään niin teknologiaa, tekoälyä ja ratkaista niillä asiakkaiden isoimpia ongelmia ja hyödyntää niitä siitä ja auttaa sitä asiakasta. Siksi MMA on tarjottava jäsenilleen oppia näihin asioihin ja ymmärrystä näihin asioihin. Koulutukset ja keskustelut on entistä tärkeämpiä. Tule olla utelias, tule innostua, tule mukaan.